Tänne tullessani ensimmäisen kerran kauniina kesäisenä päivänä ja etsiessäni Suur-Lontoosta sellaista kuin pientä suomalaista kirkkoa. Minua joku neuvoi Albion Streetille, kun kysyin ja kun katsoin eteenpäin ja huomasin siellä, että siellä kaunista sinistä taivasta vasten hulmuaa sinivalkoinen lippu. Siniristilippu, se oli aivan kerta kaikkiaan mielenliikutus oli ottaa minut kun ensimmäisessä myyjäisessä autoin täällä 59. Niin se tuntui niin suuremmoiselta, että voi auttaa oman kotimaan ihmisiä. Ja joka tavalla tämä yhteistyö on ollut äärettömän hauskaa ja tämä onkin nyt 48. kerta, kun olen myyjäistyössä. Nyt seuraavana ohjelmassa on Kontin purkaminen, joka on toivottavasti sellainen noin 2 tunnin projekti. Riippuu jokaisesta meistä itsestämme. Siinä on noin 10 tonnia tavaraa, joka ikinen kilo tulee kulkemaan kaikkien meidän käsien läpi. Parempi kappale. Niin, keksikääpäs nyt joku biisi. All right. Hello, what's your name? I'm Santa Claus. Maybe you know. Yeah. Hello. What's your name? Yeah, hello. That's actually nice. Yeah. That's nice. Yeah. Yeah. Joo, mä voin. Yes.